Joo, tässä taas. Nähtävästi aiemmin tällä viikolla YouTube oli päättänyt poistaa yhden mun videoistani. Video, jossa mä ton COVIDin alkuaina vähän kritisoin sitä, että Intiassa osa näistä guruista oli pitänyt, että lehmänvirtsaa juomalla niin voidaan torjua tuota COVIDia. Mä en tiedä, ehkä mä sitten annoin väärää informaatiota tässä, että pyydän anteeksi kovasti, että nähtävästi sitten, en mä tiedä onko se YouTuben mukaan, niin lehmän virtsaa juomalla kai pystyy torjumaan covidia. En mä tiedä, että pitääkö tämä edes paikkansa sinänsä, ainakin näin minä perustelin asiaa, ja siellä Intiassa kai osaa uskoa tähän juttuun sinänsä. Ja tämä kai YouTuben sääntöjä rikkoo tässä vaiheessa, en tiedä mikä se oli, että onko se väärää COVID-19 tietoa koskeva käytäntö. Ehkä minä erehdyin tässä asiassa. Täytyy kai pyytää ihan anteeksi. Mun anteeksi pyyntö ei riittänyt YouTubelle. En tiedä, rikos mä oikeasti jotain tiettyjä sanoja, joita sanoin sinänsä, että covidista tai muista vastaavasta. Niin se sitten päätti, että tämä on väärin sinänsä. Ja kun mä tein sen suomen kielelle, ehkä sitä ymmärtää, ehkä algoritmi vaan hyväksyy jotain sanoja. En tiedä. Mutta ainakin olen saanut nyt huomautuksia asiasta sinänsä, ja kai jos tulee tarpeeksi sinänsä, niin varoituksia ja poistetaan YouTubesta. No, onpa se sitten ainakin päättynyt tämä ura tässä vaiheessa. Luon kai toisen nimimerkin ja rupean aloitan uudestaan. Tämähän on vain henkilökohtainen purkautumiskanavani. Mutta täytyy sanoa, että olen hieman yllättynyt tässä vaiheessa. Tällainen vanhempi video sinänsä pyrkii löytämään tällainen, jossa oikeasti niin kuin vähän, että niin, eikö tämä ole vähän niin kuin hölmöä? Niin kuin lehmänvirtsan lääketieteellisiä ominaisuuksia. Myönnetään, lehmä on mukava eläin. Mäkin olen maatilalta peräisin ja käyn välillä taputtelemassa niitä, siellä niitä lehmiä sinänsä ja muuta on paimentanut ja niin päin pois. Eli mikä siinä, mutta ehkä tämä lääketieteellinen näkemykseni asiasta oli sitten virheellinen. Ehkä YouTubesta löytyy oikeampaa tietoa sitten tässä asiassa. Mutta sinänsä tällainen pieni tapahtuma oli tässä minulla ja valitukseni ei mennyt läpi sinänsä, että hei, minähän kritisoin sitä, että eikö tämä ole väärää tietoa sinänsä, mutta no, minä en nähtävästi tiedä mitään tässä asiassa, mutta niinhän mä oon sanonut profiilissa, niin että suhtautukaa kaikkeen minun sanomaisiin niin epäluulolla. Nähtävästi minä erehdyin lehmänvirtsan ja covidin yhteydestä sinänsä. Tässä kaikki. Jatkuja.